Hyvää päivää. No niin, nyt on taas hankinnat video. Ja ensimmäisenä voin sanoa, että nyt on tullut hankittu aika mainioita levyjä. Tosi kovia sellaisia niin kuin klassikoita voisin sanoa. Demigods, Slumber of Sun and Ice, Swart Recordsin uusinta julkaisu upealla vihreällä levyllä, tumman vihreä. Äärimmäisen hieno värinen mun mielestä. Ja tää on ysäri doomia. Tää on niinku yksi semmosia hevilevyjä, mitä mä haluan omassa kokoelmassani olevan ihan 5/5. Ja nyt on ollut vähän sellainen buumi mulla itselläkin, että tykkään kerätä kaikkea hevimusiikkia taas vaihteeksi. Josta päästäänkin ulkomaalaisen yhdysvaltalaiseen Stoner Doom, tai no Stoner Heavy, bändi Sleep ja Sleep's Holy Mountain. Tääkin on klassikko, äärimmäisen kova. Mä en niin paljon välitä siitä Sleepin siitä, mikä se oli, kun Marsissa kävelee niitä hahmoja. Se oli joku vähän pidempi levy, niin se oli mun maku vähän liian sellaista höyryävää, että niitten sivuprojekti kuin OM, niin se on samanlaista, mutta siinä on enemmän meininkiä mun mielestä ja paljon parempi tunnelma niiden levyissä kuin näitten muu. Dope Smoker oli se, mitä mä tarkoitin, niin tää on niinku Sleepin tosi hyvä levy. Jerusalemia en oo vielä kuunnellut. Sitten olisi Lost Girls Menneske Kollektiivet tai joku tämmönen valkoisella vinyylillä. Mä en ole itse asiassa tätä vielä kerennyt kauheasti kuuntele. Tää on jonkinnäköistä elektronista meininkiä. Mun mielestä ihan tyylikäs kansikuva. Tääkin sopisi mun mielestä johonkin heavy bandin levyn kanneksi. Seuraavaksi on Porcupine Treen uusin levy, eli Closure and Continuation. Tää on hyvältä ystävältäni lahja. Mä puhdistin levyt ja soi mut moitteettomasti. Todella kova levy ja en nyt muista mikä hänen nimi on, mutta on muistaakseni miksannut tai tuottanut Obefin levyjä. Steve Wilson taisi olla mainio levy. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, uusi klassikko voisin sanoa, todella kova black metal levy. Clandestine Place Resacralized the Unknown, siis todella kova levy. Tässä soittaa Mikko Aspa. Hänen soolotuotantoa on tää prokkis, äärimmäisen kova black metalia mun mielestä. Ja varsinkin suomalaista, niin ihan 5/5 tavaraa. Tääkin oli mun mielestä sellainen pakko ostos. Mä oon vähän black metalin kanssa semmotti, että mä yleensä tilaan joko sarvilevyistä tai jostain vastaavasta black metal musiikkiin keskittyvästä musiikkikaupasta. Mutta levykauppa X:stä vain siinä tapauksessa, jos se kyseinen black metal levy on suurin piirtein samassa hinnassa kuin se, että tilaisin netin kautta postikuluineen kotiin. Mutta muussa tapauksessa levykauppa X:ssä on vähän sellainen poliittinen meininki, että he ei tykkää tietyn musiikkityylin edustavaa musiikkia myydä. Ja siispä yleensä tuen sen takia tällaisia pienempiä kauppoja. Ei mitään, siinä oli tämänkohtaiset levyt, mitä tullut ostettua.